Hei Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Ja tää on semmonen juttu, mä kaivelen, mä löysin täällä yhdellä muistikortilla. Se menee tosta tietokoneelle. Täällä sitten ajelee niitä. Niin mä kattelen näitä vanhoja videoita, mitä Keijo löytää. Ja tuossa vähän suunnittelinkin jo, niin mä laitan teille jakoon. Eli pahoittelen silloin vuonna nakki, kun näitä on kuvattu tämmöisellä jollain lelukameralla, ei ole mikään DJI eikä GoPro, vaan joku halapis 30 kamera. Äänimaailma on kauhea. Keijon projektit on kauheita. Mutta sillä lailla, että näkee näitä, niin nautin näitä. Ja katellaan ja ihmetellään, niin kyllä se tästä pikkuhiljaa. Mutta on nämä mukavia nämä arkiston aarteet, eli nauti. Thank you.
ikkuna auki, niin mukaan. Se oli semmoista kohellusta se, että kiitos, että katsoit tämän videon. Tämä oli näitä arkiston aarteita ja mä tässä on näitä kasaillut aina koneella ja ihmetellyt, niin ei muuta. Vielä tärkein juttu loppuu. Muistakaa pitää itsestänne ja toistanne erittäin hyvä huoli. Moikka moi!